Tuija Pokerta. Ei, tai oksentanut, en ole ainakaan näin. Muakin jännittää nyt se ravi, kun kato nyt. Vau. Missä se on se laiska hevonen? Se on soppuvuutta. Niin. Mitenkään lähtimättä. Eikä mitään. Sitten mennään. Juu. Niin, kyllä. Oi. Siellä on jo narun päässä muutakin. Ukko oli ilmassa. Hyvä Vili! Se on helppoa, kun ei tarvi itse juosta koko roikkuu. Ihan nuolot tämä hienosti, se juoksi. Mä et seesostu liikkeelle. Ritu, hei, mistä se laiska hevonen oli? Se nyt jäi vaan. Vieläkin vähän niinku tollain tyyppiä. Jousto on kyllä. Tää löytyy todella. Kuunnellaan nyt ja sitten niin sit me lähdetään tänne toivoon. Yllättävän hyvän kaulan pitänyt. Joo, se on kyllä. Minkälainen se oli silloin ohi? Aika virkeä. Joo. Joo, Kyllä yleensä